Osaaminen on yritykselle ainutlaatuisuuden lähde ja ylivertainen kilpailuetu. Sen hallinta ja määrittäminen organisaation sisällä asettaa kuitenkin haasteita. Kartoittamattomat taidot saattavat jäädä huomaamatta ja hyödyntämättä. Tällöin taitojen kehittäminenkin on mahdotonta. E-taika tunnistaa ja mittaa yrityksen osaamisen, jolloin sen hyödyntäminen kohti tavoitteita on mahdollista. E-taikaan työntekijät voivat syöttää omat tiedot, sertifikaatit ja osaamisen. E-taika auttaa kartoittamaan ja rakenteellistamaan oman talon sisältä löytyvän tietotaidon. Työntekijöiden osaamisesta saadaan enemmän irti, kun se on helposti saatavilla. E-taijassa on tätä varten oma käyttöliittymä esimiehille, jolloin resurssointi helpottuu. E-taika on todella helppo käyttää. Kaikki meidän uudet työntekijätkin kiittelevät, miten helppoa on, kun kaikki toiminnot on samassa järjestelmässä. Osaamisen johtaminen ja sen saaminen osaksi strategista päätöksentekoa on mahdollista vasta kun osaaminen on määritelty. Millä tasolla yrityksellä on strategisesti tärkeimmät osaamisen alueet? Miten niihin voidaan vaikuttaa? Ja miten niitä voidaan seurata? Ovatko panostukset osaamisen kehittämiseen tuoneet tulosta? E-taian avulla varmistetaan, että työntekijöiden tietotaidot tukevat yrityksen liiketoiminnallisia tavoitteita. Korkeatasoinen osaaminen on aivan keskeinen asia organisaation menestymisen kannalta. E-taian käyttöliittymä on helppokäyttöinen ja miellyttävä työntekijöille, esimiehille sekä HR:lle. Käytössä on kaikki osaamisen kehittämisen keinot ja toiminnot helposti yhdessä palvelussa. E-taian koulutushallinnasta löytyy valmiit palvelut koulutuskalenterin julkaisusta ilmoittautumisen hallintaan sekä kaikki kurssien järjestämiseen tarvittavat työkalut. Voin suositella. E-taika on mukana yrityksen osaamisen kehittämisessä ja sen menestyksessä. www.etaika.fi